Hyvää huomenta Paltamon Mieslahdesta. Kainuun opiston, senioriopiston luennon aiheena tänä aamuna on ruoka olkoon lääkkeesi. Meillä on puhumassa kainuulaisten pitkään, muistaakseni jo viime vuosituhannelta tuntema lääkäri Soili Kasanen. Ja Soili sanoi, että hän on suorastaan hurahtanut elämäntapa lääketieteeseen, eli siihen, että miten ihminen omilla elämäntavoillaan voi vaikuttaa omaan terveyteen ja hyvinvointiinsa. Mutta me tänään kuullaan tästä ruoka-asiasta. Ja vielä semmoinen nosto tähän, että näinä aikoina, kun me varmaan kaikki mietitään oman elämäntapamme kestävyyttä, niin silläkin on iso merkitys, että se ruoka, mitä me valitaan lautaselle, on niin kuin hyvää ja ravitsevaa niin, että me sitä turhan takia heittäisi pois ja ettei se myöskään olisi niin kuin meidän terveydelle vaaraksi varmaankin. Mutta hei, ole hyvä Soili. Kiitos. Olen tosiaan Soili Kasanen ja haaveammattiin valitsin jo 11-vuotiaana, että halusin lääkäriksi, kun sitä ennen halusin maatalon emännäksi, mutta se ei ollutkaan sitten oma juttu pienen kokeilun jälkeen. Se kuva, mikä mulla oli lääkärin työstä, oli, että potilas tulee mun vastaanotolle ja sitten sillä on ongelma ja sitten me ratkaistaan se yhdessä ja pystyn auttamaan ja sitten se lähtee iloisena ja terveenä pois ja sitten se ei mennytkään ollenkaan niin. Vaan potilaalla oli vaiva, tein diagnoosin, valitsin lääkkeen ja niitä tahtoi sitten kertyä sekä potilaille että itsellekin ja sitten piti selvittää yhteisvaikutukset ja tavallaan niin kuin ne vaivat vaan kasautui, mutta ne ei lähtenyt pois ja sitten mä olin siitä niin kuin maailmalle vähän vihainen, että minkä takia kasautuu yhdelle ihmiselle enemmän kuin 3 vaivaa, miksi jollakin on 10 vaivaa. Vähän puolivahingossa sitten innostuin ravitsemuksesta, eli itse rupesin valkkaamaan ruokaa vähän ihan muiden kuin terveyssyistä, ja sitten huomasin, että mitä ihmettä tapahtuu, kun alkaa kivut lievittyä, ja tapahtui ihmeellisiä, ihania asioita, että mitä tämä tämmöinen on, ja rupesin sitten lukemaan ravitsemustiedettä, ja perusteet tuolla Itä-Suomen yliopistossa ja kaiken vapaa-aikani niin mä nyt tuhraan sen kanssa. Ja se mitä on selvinnyt, niin meillä kehossa asuu valtava viisaus, vaikka se ei ainakaan itsestä siltä tunnu. Mutta se viisaus, mikä meidän elimistössä on, niin me ollaan sille hyvä renki, mutta huono isäntä. Et jos meillä kaikilla varmaan on polvessa arpi. Että mikä lapsena on tullut, niin siinä ei kauhean kauan mennyt, kun se tuli se rupi siihen ja se parani. Mutta sitten on niin kuin valtavasti kroonisia haavoja, jotka ei meinaa parantua millään. Et mikä siinä kropassa sitten on vikana? Joku on mennyt mönkään. Ja meidän elimistö itse asiassa yrittää suojella meitä meidän huonoilta päätöksiltä monin tavoin. Ja se, että miten aikaisemmin ajattelin, oli, että okei, on vaan niin kuin kökkögeenit, mutta en mä koskaan kyseenalaistanut sitten sitä, että no, tuli itselle astmakin, vaikka kenelläkään muulla suvussa ei ollut astmaa, mutta mä vaan ajattelin silti, että no vaan huonot geenit, mutta mä vaan kohtelin niin kuin kehoani tietämättömänä tosi huonosti, vaikka luulin eläväni terveellisesti. Tässä on meidän suojelijat. Nämä kannattaa painaa mieleen. Eli meidän suoja on, että meillä on ehyt suolen seinämä ja sitten meidän verisuonistoa suojelee semmoinen hyvin ohut huntu, sen nimi on glykokal, yksi sille hirveän hyvää suomenkielistä nimeä ole. Ja se on 100 kertaa ohuempi kuin yksi hius. Eli se on aivan valtava voimallinen, se pitää sisällään hyytymistekijöitä, se pystyy niin kuin reagoimaan kaikkiin ulkopuolisiin ärsykkeisiin juuri sopivalla tavalla. Se tappaa koronaviruksenkin, kun se sattuu nenään. Mutta sitten jos se haavoittuu, niin sit asiat lähtee menemään mönkään. Ja meidän suoja
suojakeinot, esimerkiksi että menee pölyä nenään, me aivastetaan, se on meidän suojakeino, menee roska silmään, tirskuu veet silmistä. Ne toimii aivan täydellisesti silloin, jos me eletään lajityypillistä elämää. Mutta sitten me ei nykyään kauhean lajityypillisesti ehkä eletä. Sanotaan, että nivelrikko tulee siitä, että nivelet kuluu luonnollisesti. Mutta norsu painaa ihan hirveän paljon enemmän. Se elää hirveän pitkään ja ei niillä ole silleen, niin kuin, ei ne tarvi nivelrikkolääkkeitä eikä varsinkaan johonkin tuota, niin, ei ne tarvi nivelrikkolääkkeitä. Ja jäniksillä on ruokaa niin paljon kuin ne jaksaa syödä. Ne syö päivät pääksytystä, mutta ei ne liho. Ja miksei kirahveilla ole Parkinsonin tautia? Mä en koskaan niin kuin kyseenalaistanut muuta kuin yritin vaan, että okei, että mikä tässä on se diagnoosi, mikä siihen on oikea lääke, mistä lääkkeestä ei ole liikaa haittaa, että siitä on enemmän hyötyä kuin haittaa, ja sillä mentiin. Mutta mä niin kuin unohdin kysyä, että miksi? Että miten se lääke vaikuttaa? Mitä se tekee se lääke? Miksi sitä tarvitaan sitä lääkettä? Mitä on tapahtunut ennen sitä, että on päädytty siihen tilanteeseen, että tarvitaan sitä lääkettä? Ja kuinka pitkään sitä lääkettä tarvitaan? Miksi me ei selvitä ilman sitä lääkettä? Ja tämä kun puhutaan, että mikä on tärkeää saada ravinnosta, kaikki tietää proteiini, mutta kuinka moni tietää, että se on kasviproteiini? Eli se on halvin henkivakuutus oikeastaan, mitä voi ottaa. Se on näissä laajoissa väestötutkimuksissa ja samoin kun tehdään näitä tämmöisiä satunnaistettuja vertailututkimuksia. Jos halutaan oikein hyvä tulos jostakin tuotteesta, esimerkiksi tällainen MedDairy-tutkimus halusi osoittaa, että kannattaa lisätä välimerelliseen ruokavalioon maitotuotteita, niin siitä tulee vielä terveellisempi. Niin siihen lisättiin sitten niin palkokasveja siihen maitodiettiin ja sitten se vertailuryhmä itse asiassa sai vapaasti käyttää kyllä maitotuotteita. Se oli rajattu niiltä, jotka käytti sen tietyn määrän, mutta se uutisoitiin sitten vähän eri tavalla. Mutta tosiaan kasviproteiinit, niistä tulee sitten tuossa, että mitä ne ylipäätään on, niin tulee sitten myöhemmin. Mutta tosiaan jos ajattelee, että minkä ikäinen itse olet 16 vuoden kuluttua, sulla on 10 korttia. Ja, tai 10 kortin, 2 pakkaa, kummassakin 10 korttia. Jos sä panostat kasviproteiinien syöntiin, niin siinä toisessa pakassa on yksi huono kortti, toisessa pakassa on 2 huonoa korttia. Tämä on niinku se absoluuttinen riski. Eli riski vähenemään sitten suhteellinen on 16 vuodessa 50%. Sitten mennään näihin, mitkä meitä suojelee. Suolen pinta on sitä suojaa tämmöinen limakerros ja hyvät bakteerit, ei saisi nykyään kuulemma, ei saisi sanoa, että hyvät ja huonot bakteerit, mutta on tietyt lajit, joiden vallitessa meillä on vahva limakerros, jonka läpi ei pääse, kun siellä kaikkea kökköä kulkee läpi, niin ne ei pääse vahingoittamaan meitä eikä pääse verenkiertoon. Ja paitsi, että ne, silloin kun mikrobisto on laadukas siellä suolessa, niin sen lisäksi, että ne tuottaa sen liman, niin ne tuottaa happoja, jotka tekee niiden tulehduttavien bakteerien olon hankalaksi. Tämä butyraatti on näistä sellainen, se on niin kuin kullanarvoinen. Ylipäätään näistä lyhytketjuisista rasvahapoista, niistä valmistetaan se hyvän mielen serotoniini. Välittäjäaine. Suolessa suoli vastaa suurelta osalta myös dopamiini, mikä on se motivaatio, välittäjäaine. Sen tuotannosta sen mä opin ihan vasta äsken, että silläkin on tekemistä suolistobakteeriston kanssa. Eli kehossa ei yllää mikään tulehdus, kun nämä hyvät bakteerit saa päättää ja tehdä hommansa. Mutta ne tarvii ruuakseen kuitua ja hiilihydraatteja, niitä hyviä hiilihydraatteja. Ja käytännössä ne on niin kuin koko kasviruokaa, mitä ei ole prosessoitu, mistä ei ole prosessoitu kuitua pois. Eli sokeri ei ole hyvä hiilari, valkoinen jauho ei ole hyvä hiilari ja näin poispäin. Tämän mä hyppään yli, eli nämä luentomateriaalit laitan, mulla on tämmöinen kasasen kootut harrastekotisivu,
niin sinne laitan sitten, että näitä voi lukea tarkemmin sitten, ketä kiinnostaa. Niin. Eli Kasasen kootut Facebook-sivulle sit laitan päivityksen aina, kun laitan jotakin sivulle. Mutta tuntuu, että jotain menee mönkään, kun ihan niin kuin ei riittäisi nyt se suolen suoja. Et näitä ravintolisia ihan mahdottomasti on erilaisia, mitkä on tutkitusti hyödyllisiä. Tavallaan korvaamaan sitä, että kun suoliseinämä on rikki. Esimerkiksi tässä mainitaan alfa-galaktosidaasi-entsyymi pilkkoo kasviksissa ja hedelmissä olevia sidoksia, joihin ihmisen omat entsyymit eivät pysty. Ihmisen omat entsyymit eivät todellakaan pysty niihin, jotka on tarkoitettukin, että ne menee tuonne paksusuoleen asti. Ja mikä on jännä, niin äidinmaidossa, siis ihmisen äidinmaidossa, niin siinä on jo näitä oligosakkarideja ja vauva ei tee niillä mitään, mutta vauvan suolistobakteeristo tarvii niitä. Eli ihan vasta syntynyt jo tarttee. No, mikä sitten menee niin mönkään, että suolenseinämäsolut niin kuin ei pysy liitoksissaan? Niiden pitäisi olla todella tiiviit, mutta ne ei ole. Miksi se lima kuluu sieltä pois? Ja tässä on semmoinen aika näppärä vihje. Tämä on siitä Hyvä terveyslehdestä. Että pitää kuunnella tarkalla korvalla suoliston hätähuutoja. Ja vatsa on aamulla herätessä litteä, mutta lounaan jälkeen paine alkaa kasvaa ja iltaan mennessä se on pinkeä. Niin voisiko olla sillä lounaalla jotain? Voisiko sillä olla jotain tekemistä asian kanssa? Ja nämä muutokset, mitä jokaisella bakteerilla kanssa on oma perimänsä, DNA. Ja jokainen ateria vaikuttaa sit siihen, että miten ne bakteerit toimii. Ja jos ajattelette jotain tulehdusta, että vaikka menee tikku sormeen, kuinka nopeasti se sitten turpoo, jos se tikku siellä jyllä. Eli ne bakteerit kasvaa hirveää vauhtia. Monet sanoo, että no en mä pysty syömään yhtään herneitä. Niin sellaisille potilaille mä oon neuvonut, ja tähän asti se on ainakin toiminut, että ostaa vaikka Lidlistä 2 kilon hernepussin, maksaneeko pari euroa, semmoisen, minkä voi pitää pakkasessa, syö tänään 1 herneen. Huomenna sitten syö 1 herneen jokaisella aterialla. Sitä seuraavana päivänä 2 hernettä jokaisella aterialla. Sitä seuraavana 4 hernettä jokaisella aterialla. Eksponentiaalinen kasvu, jolloin ne herneitä rakastavat hyvät pöpöset siellä pääsee lisääntymään ja ne pärjää sitä tahtia. Ja nämä setelit tuossa, jotka liihottelee, Jenkeissä laittavat 2 miljardia euroa joka vuosi näihin probiootteihin, eli yleensä noin maitohappobakteereja. Ja ne kuolee pois, jos niitä ei ruoki niillä kuiduilla ja kasvisokereilla, joita FODMAP-hiilihydraateiksi kutsutaan. Ne, jotka on hoitoalalla, niin varmasti on tullut vastaan pissatulehuksia. Ja yleisin bakteeri siellä on tämä E. coli, eli paksusuoliperäinen bakteeri. Niin se rakastaa verirautaa, sitä hyvin imeytyvää hemirautaa. Ja varmaan aika moni tietää, tai on saanut ainakin joltakin neuvon, että kannattaa juua karpalomehua, puolukkamehua. Mutta miksi? Muistakaa aina kysyä, että miksi? No, ne on antioksidanttisia näin, mutta mikä niissä on spesiaali ominaisuus, niissä on proantosyaniineja, jotka sitoo rautaa suolessa. Ja silloin se E. coli ei saa syötyä sitä rautaa niin paljon. Aina kannattaa kysyä, että miksi? No, tässä on sitten suomalaisten ongelma. Ravitsemuksen ongelmia suomalaisilla ei suinkaan ole, että ei saataisi kalsiumia. Kyllä saadaan. Samoin saadaan proteiinia, tai siis sitä eläinproteiinia, 1/5 meistä saa sitä aivan liikaa. Mutta kuidusta on niin kova pula, että vain joka 4. nainen saa edes sen minimin, joka Suomessa on asetettu 25 grammaa, paitsi diabeetikoille 40 grammaa. Miehistä joka 3. Että tässä miehet menee pikkasen voitolle, mutta vain joka 3. Et kyllähän meillä aika paljon sitten on näitä vatsavaivoisia, että oliko se 1 miljoona vai 1,5 miljoonaa, kun nyt oli näitä vatsavaivoisia, jotka tarvii niitä lisäravinteita sitten tueksi. Tässä on sitten, että kun asiat menee pieleen ja sitten aletaan mennä niin kuin tällaisiin TNF-alfa, tällaisiin sytokiinijuttuihin, jotka liittyy sitten reumaan ja kaikkeen. Mutta autoimmuunisairaudet tosiaan
se, että suolen seinämä on rikki, niin se altistaa sellaisille. Ja niihin käytetään sitten kaikennäköisiä biologisia lääkkeitä. Tässä on ihan vaan niin kuin väläyksen omaiseksi, että me ei syödä kauhean lajityypillistä ruokaa. Ei kuuluisi olla meidän lajityypilliseen ravintoon ei ainakaan runsassa määrin kuulu mitään näistä. Tuo NEU5GC, se on nisäkkäissä oleva sellainen sialihapporakenne. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska se on meille immunogeeninen. Tarkoittaa sitä, että siihen vaikuttaa totta kai perimä, kuka enemmän ja vähemmän sille voi olla herkkä. Mutta jos on suvussa mitään autoimmunisairauksia, niin sitä kannattaa niin kuin välttää ravinnossa. Mutta nämä on hirveän jänniä juttuja. Jokaisesta voisi pitää oman luentonsa. Eli sitten taas hypin tuon. Ja suomen kielessä on vähän hassusti, kun meillä on vain sana tulehdus. Englannissa on paljon paremmin, kun siellä on infection, että on joku ulkopuolinen aiheuttaja. Ja sitten on inflammation, ja se flam tulee liekistä, ja se on aika niin kuin kuvaava. Et joskus voi tuntua, että selkä on tulessa. Siellä on se inflammaatio. Siellä on tulehdusreaktio käynnissä. Ja se, että tosiaan mitä me syödään, sillä on merkitystä. Tässä on kuvattuna se vuotava suoli. Eli kun puhutaan, että joo, pitää syödä kauhean ravitsevaa ruokaa, mutta jos me syödään valtavasti ravinteita, mutta jos ne tulee semmoisessa paketissa, joka rikkoo meidän suojakerroksen, niin tulee imeytymishäiriöitä. Esimerkiksi rauta on sellainen, että silloin kun meillä on tulehdus kehossa, ja niin kuin tuli puheeksi E. coli, bakteeri, niin meidän keho on viisas. Se ei halua myllätä raudan kanssa silloin, kun on tulehdus päällä. Se haluaa silloin, se itse asiassa maksa erittää semmoista hepsidiini-nimistä ainetta, joka blokkaa, että se rauta ei pääse niin kuin sotkimaan, että voidaan parantua tulehduksesta paremmin, mutta jos se tulehdus vaan jatkuu, niin sitten niin kuin se anemiakin jatkuu. Puhutaan tulehdusanemiasta. Ja taas keho on hirveän viisas. Se ei oikeastaan, eihän se voi tietää, että okei, että me ollaan syöty jotain sellaista, joka tulehduttaa. Se voi ajatella, että meissä on joku tauti, meidän pitää vetäytyä vähän syrjään, eikä hypellä levittämässä sitä tautia ympäriinsä. Ja tämä liittyy, puhutaan matala-asteisesta tulehduksesta, lievästä tulehduksesta, ja nyt uusimmissa artikkeleissa on tullut vastaan tämmöinen tyypin 2 tulehdus, mikä on ihan loistava termi, ihan niin kuin tyypin 2 diabetes. Se ei puhkea ilman, että me itse ollaan sitä tekemässä. Tämä tyyppi 2, niin sille me pärjätään, se me voidaan pistää kuriin. Ja tämä on aarre. Mun mies tuli glykokalyksille mustasukkaiseksi. Mä en mistään muusta viime kesänä puhunutkaan kuin glykokalyksistä, kun tämmöinen hyvin kokenut lääkäri Michael Klepper, niin hänen kurssille ilmoittaudui, ja se oli ihan loistava. Mä en ikinä kuullut glykokalyksistä, eli se on tosiaan se, mikä oli hiusta 100 kertaa ohuempi, semmoinen hyvin hento, nukkamainen verho tuossa kaikkien verisuonten sisäpinnalla. Ja se on äärimmäisen tärkeä, koska meidän keho haluaa säilyttää meidän perimän. Ja sen takia se perimä on ihan lähellä tuossa on nuo verisuonen endoteelisolut, ja siellä se DNA on suojassa. Koska jokainen ateria vaikuttaa siihen meidän veriplasman koostumukseen, niin meidän jokainen ateria vaikuttaa ihan joka paikkaan, ja tämä on ihan jotain erilaista, kun silloin lääkärikoulussa opetettiin, että suujutut kuuluu niin kuin hammaslääkärille, nyt tiedetään, ne kuuluu myös muille lääkäreille, että hengitystiet ovat yhtä, että nenä ja keuhkot liittyy niin kuin yhteen. Se oli, että pitää laittaa myös niin kuin sekä nenäsuihketta että sitten astmasuihketta keuhkoon. Niin se oli jo, mä muistan, että olipa se, no niinpä tietysti. Mutta ei mulla tullut mieleen, että jotenkin niin kuin keuhkot voisi liittyä sydämeen niin kuin silleen, niin kuin lääkkeellisesti. Että ihan eri lääkkeet on sydämelle ja nivelille. Mut veri kiertää ihan joka paikkaan. Jos se ei kierrä, tulee kuolio. Ja taas, että
ei oikein tunnu, niin kuin, että se suojakalvo olisi kunnossa. Eli se vaikuttaa yhtä lailla myös siis ihan kaikkiin pintoihin. Kaikille limakalvoille. Ja sitten sen glykokalyksin tehtävä ja verenkierron tehtävä on myös poistaa ne kuonat. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen tämäkin. Tällainen amyloidoosi, varmaan olette kuulleet, että amyloidiplakkeja kertyy ja siitä tulee kaikennäköistä aivosairautta. Niin tämä liittyy itse asiassa A-vitamiiniin, sitä kuljettaviin proteiineihin ja niiden kertymiseen, tämmöinen villin tyypin amyloidoosi, jossa potilassivustolla sanotaan, että se on parantumaton sairaus, mutta se olisi täysin ehkäistävissä sillä, että syödään niitä kasviperäisiä beta-karoteeneja eikä sitä eläinperäistä retinolia, mutta se on sitten joskus toista. Tässä on ihan kuva siitä. Endoteeli on valtimon sisäseinämä ja glykokaluksen tuommoinen hyvin ohut huntu siinä. Ja se, mikä on sen glykokaluksin ase, on nitro. Kuvitelkaa, että meissä itsessämme on nitro. Kun me tarvitaan verisuonten laajentumista, niin se tapahtuu saman tien silloin, kun homma toimii. Et lääkkeet monesti keksitään siitä, mitä meidän keho on jo niin kuin valmistanut. Sekin on mulle ollut, että ooo. Ja se, että vaikka se suoni laajenee vain vähän, niin se verenvirtaus kiihtyy voimakkaasti. Ja kaikista tärkeintä se on ihan niissä pikkiriikkisimmissä suonissa, jotka on vain yhden punasolun paksuisia. No, mikä sen sitten rikkoo? Eli me elintavoilla päätetään näiden, että mitä ne lähetti RNAt, mitä ohjeita ne sanoo niille soittajille. Soittimet voi olla perittyjä, mutta voidaan pitää niin kuin tommoset pahisperimätkin unten mailla ihan sillä, miten elellään. Tässä on tärkeä slaidi. Eli silloin, kun veriplasma on rasvaista, niin kuin se länsimaisen aterian jälkeen tyypillisesti on, se kirkastuu vasta, voi mennä jopa 10 tuntia. Sen takia sanotaan, että mene paastokokeisiin, muuten tulehdusarvot on koholla. Ja se, että tämmöistä paksua, niin ja suomalaiset itse asiassa syövät 7 kertaa päivässä, eipä se oikein kerkeä puhistua. Ja sydämen on pakko pumpata kovempaa, että tuommoinen paksu plasma menee eteenpäin, jos se menee. Meillä on tavallaan jatkuvasti se paksu plasma, ja se tekee tulehdusreaktion. Se glykokalyksi suoja luulee, että nyt on niin kuin hätätilanne, ja se vapauttaa sellaisia aineita, jotka kutsuu valkosoluja paikalle, ja saattaa vapauttaa niitä hyytymistekijöitä, jotka sitten kutsuu niitä verihiutaleita paikalle, ja sitten me joudutaan syömään aspiriinia. Ja se, että mikä taas suojaisi, olisi nämä antioksidantit ja kasviperäinen ruoka, niin vain siis siihen suositusminimiin yltää miehistä joka 7. ja naisista joka 5. Mutta 95% altistuu liialle kovalle rasvalle, eli sille tyydyttyneelle rasvalle, joka tulehduttaa. Ja muuten sitä kuitua ei ole missään eläinperäisessä ravinnossa, sitä on vaan kasviperäisessä. Ja mennään siellä eteenpäin. Se, että kuinka pitkä verkosto meillä on näitä verisuonia, niin se kiertää niin kuin yli 2 kertaa maapallon ympäri, jos ne kaikki olisi pötkössä. Ja vaikka meillä on ne lyhytketjuiset rasvahapot, vaikka meillä on sitä nitroa, niin silleen me vaan elellään, että se ei vaan riitä. Että tämä on niin kuin, puhutaan stabiilista sepelvaltimotaudista, että ei ole mikään semmoinen äkillinen tilanne, että vielä pihisee. Vielä veri kiertää, lirisee. Mutta varmaan on vaivoja. Ja se, mihin nämä asiat liittyy aivan valtavan moniin sairauksiin. Ja lääkärinä aikaisemmin jokaiseen, siis näissähän jokaiseen näihin on niin kuin
monta lääkettä. Mutta jos ei poisteta sitä perussyytä, niin silloin vaan niinku syö lääkettä loppuikää ja opi hyväksymään sun sairaus ja on potilasyhdistyksiä ja vertaistukea ja näin. Mutta on niin mahtavaa, että hei, tiedätkö, että tälle oikeasti voi tehdä jotain. Hypitään pikkasen yli. Mutta tuossa on avoin valtimo ja tuossa on suppuvaltimo ja tässä on se prosessi, miten se menee. Ja se, ai niin, tässä slaidissa oli se pointti, että tiesittekö, että levottomat jalatkin johtuu hapen puutteesta siellä jaloissa. Et siis on suositeltu rautaa, koska rauta on ajateltu, että se on se, että hemoglobiinissa on rautaa, niinpä rauta on yhtä kuin happi. Mutta se ei mene niin. Happi on kaasu eikä, ja se, että jos meillä ei veri kierrä, niin se happi ei pääse perille kunnolla. Ja levottomat jalat on, ne jalat haluaa, että hei, liikuta minua, keho on viisas. Eli, ja sitten se, että meidän hermotkin tarvii happea. Jos meidän hermot ei saa happea, niin tulee hermokipuja. Sen takia se on niin valtavan tärkeä. Tässä on sitten, eli tämä on niin kuin kyllä tiedossa, ja tässä vaan nämä riskitekijät, jotka sitten rikkoo sitä pintakerrosta. Hyvin tiedetään verenpainetauti, tupakointi, LDL, eli se paha kolesteroli, diabetes. Mutta sitten kuinka moni teistä tiesi, että jos insuliinitaso on korkea, siis ihan se, että haima tuottaa paljon insuliinia, niin tiesikö teistä kukaan, että se rikkoo valtimon sisäseinämää? Tiesikö? Minä en tiennyt. Nyt tiedän. Kun oppii kysymään miksi ja rupeaa selvittämään niitä ja kaivelemaan niitä asioita, niin se, että pystyy auttamaan niin kuin kerralla monta vaivaa, eikä niin, että okei, tässäkin, tässäkin näkyy, että joo, kyllä liittyy jotenkin, että diabetes liittyy uniapnea ja tulehdus, siis nimenomaan tämä tyypin 2 tulehdus ja sitten on tämä hapetustressi ja hyytymistaipumus, että mitä niillä on tekemistä uniapnean kanssa, mutta kaikki liittyy kaikkeen. Ja tässä on, että jos yhdestä elinjärjestelmästä ei löydy vikaa, niin sitten laitetaan toiselle erikoislääkärille ja viidennelle erikoislääkärille ja näin poispäin. Mutta tämä on ihan mahtavaa tämä ilma. Siis totta kai pitää niin kuin poissulkea sellaiset, että mitkä pitää leikata joku homma pois tai tarvii jonkun lääkekuurin tai muuta, mutta onhan tämä ihan mahtavaa, kun tietää, mistä ne johtuu. Ja sitten potilas saa itse valita, että haluaako poistaa sitä syytä vai pannaanko niitä lääkkeitä ja oppii elämään oireiden kanssa. Se on ihan aina sen potilaan oma valinta. Mutta minusta potilailla pitää olla oikeus tietää. Ja nyt, ettei hyydytä, niin tosiaan ihan niin kuin levottomissa jaloissakin, että keho haluaa liikkua, niin tässä on endokrinologi, eli hormoneihin perehtynyt erikoislääkäri Jack Bush, niin tehdään ihan tällainen pikainen jumppa. Eli ensimmäinen liike, tässä on laatu ja vauhti. Hei, ylös! Laatu ja vauhti on tärkeämpää kuin liikelaajuus. Eli jos ottaa kipeää, niin silloin voi tehdä pienemmän liikkeen. Eli ensimmäinen on sellainen, että pyllyn pitää mennä tuonne pitkälle. Mennään kyykkyyn, kädet tasapainottaa ja sitten noustaan ylös ja timmikroppa sille, että on niin kuin vahva kroppa. Ja kantapäistä voi ajatella, että kantapäät lähenee niin kuin toisiaan. Että sisäreidet on aktiiviset, etureidet on aktiiviset, poikittaiset vatsalihakset on aktiiviset. Ja mennään ensin hitaasti, kädet tasapainottaa, pylly menee pitkälle, niin syvään kyykkyyn kun haluaa mennä ja ylös. Ja tahti on staying alive. Onko tuttu? Sitä me elvytetäänkin. Staying alive. Staying alive. Okei. Eli tämä liike 10 kertaa. Sitten seuraava liike. Ei muuta kuin 90 asteen kulmaan. Ei sen pitemmälle, mutta se pointti on, että se liike pysäytetään ja taas on niin kuin jämyliike. Kolmas on sellainen, että laitetaan kädet
tähän etupuolelle. Taas kantapäät muistetaan, että ne lähenee toisiaan. Sisäreidet on aktiiviset etureidet. Ja ylös ja tähän. Ja tämä kanssa 10 kertaa. Eli kyykky, sitten oli tämä ja näin. Ja joka liike 10 kertaa. Ja tehdään vaikka 2 rundia nyt lämmittelyksi. Ja yhtä aikaa lähdetään. Ja staying alive, staying alive. Kymmenen ja kädet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Semmoinen. Se on nitrojumppa. Eli se stimuloi sitä, se kertoo sille glykokalyksille, että hei, kiihdytäpäs nyt sitä, vapautapas vähän nitroa. Kaikista eniten niin kuin siihen kalorimäärään nähden proteiinia on parsan iduissa. Et ituhipit saa hirveästi protskua. Ja se on jännä, miten itse en todellakaan niin kuin tykännyt iduista, mutta sitten kun ruokavalio on muuttunut, niin se, että kun suolistobakteeristo muuttuu, sitä ei ole ilmeisesti, niin kuin, voiko sitä nyt virallisesti tutkiakaan, mutta niin vaan käy, että kun rupeaa syömään ja ruokkii niitä hyviksiä, jotka rakastaa kuitua. No nyt mulla tulee kuolla suuhun, kun mietin ruusukalta. Eli kun aikaisemmin tuli kuola suuhun, kun mä mietin sikaa, niin nyt ei. Että menee mieluummin taaksepäin. Se on jännä, miten niin kuin, eli tavallaan meitä ohjailee se suolistobakteeristo niillä, ne tekee myös näitä erilaisia kylläisyys- ja tyytyväisyyshormoneja, niin se on ihmeellistä, miten niin kuin, että tavallaan niin kuin ei ole kenenkään, se ei ole kenenkään vika, että joku on vaikka lihonut. Ei kukaan sille, että no minäpäs nyt tässä lihon, eli on joku sumopainija. Mutta me aina yritetään selviytyä niillä tiedoilla ja taidoilla, mitä meillä milloinkin on.